Tunneeko tuo saatana Jaatinen? Minä luen tälle pitäjälle semmoset loitsut, että koko kunta menee kontalleen. Tässä on 30 järjestön luettelo. Tarkoitus on, että me miehitämme niistä tärkeimmät. Ensi syksynä pidetään kunnallisvaalit. Pohjolan Betoni ja Rapa tulee jatkamaan toimintansa Kuusmäessä nykyisen urakan jälkeenkin. En minä tiedä vielä missä muodossa. Mutta toiminta voi käydä hankalaksi, ellei olla hajulla Kuusmäen asioista. Manssilahan on jo kunnanhallituksessa ja valtuustoryhmän puheenjohtaja. Se ei riitä. Etkö sinä Manssila voisi liittyä maamiesseuraan? Sinullahan on pikku tila. Ja reservin aliupseeriyhdistykseen voit varmasti myös liittyä. Kersanttihan sinä sota-ajalta olet. Saman tien voit mennä rintamamiesveteraaneihin. En minä usko, että ne hyväksyy minua reservialiupseereihin. Se on pakko sääntöjen mukaan. Se on puolueeton järjestö ainakin virallisesti. Niitä liity pois ja yritä hallitukseen. Jos sulla jää aikaa, niin liity hevosjalostusyhdistykseen. Kai sulla hevonen on joskus ollut. Oli mulla 3 vuotta sitten. Ja olisi vieläkin, ellei Rummukainen olisi ampunut sitä hirvenä herrojen metsästysretkellä. Sinua, Pyörähtälä, olen ajatellut Lions Club Kuusmäkeen. Olethan se sentään konttoripäällikkö. Painostani pyytävät jäsenekseen. Ja koska sinä olet ainoa meistä, kun kuulut kirkkoon ja osaat laulaa, niin rupeapas käymään kirkkokuoron harjoituksissa. Sitten sinun pitäisi liittyä raittiusyhdistykseen. Sinne pääset helposti, kun ilmoitat, että olet vähentelemässä ryyppäämistä. Ja kun olet siellä sisällä, niin yritä liittyä kunnan raittiuslautakunnan jäsenyyteen. Siitä voi olla firmalle paljonkin hyötyä. Yhdestä virallisesti raittista miehestä. Ei mitä olet ajatellut itsellesi. Minä menen rotaareihin, reservin upseerien Kuusmäen yhdistykseen, Pelastakaa lapset ry:n Kuusmäen osastoon, Kuusmäen metsästysseuraan ja vielä yritän päästä ja pääsen myös urheiluseura Kuusmäen kovan hallitukseen. Minun muistini mukaan sinä olet vain sotamies. Sovitaan tässä, että mä olen upseeri. Sanotaan vaikka luutnantti. Mutta entä aselaji ja koulutuspaikkakunta, niitä ne kysyy kuitenkin. Panssarivoimien luutnantti Parola. Ai, pitää mainita asiasta Kavonkulmalle. Hän saa hommata minut sisään. Ja sitten minä haluaisin ehdottaa, että toiminimi Pohjolan Betoni ja Rapa muutettaisiin osakeyhtiömuotoiseksi. Mikä siinä? Kannatetaan. Suosta Manssila tehdään työjohtaja ja Pyörähtälä saa